tää on penkki. Tuo IP-ruve. Onhan tää. Naama on ihan puurassa. Onko pusui sille? Pusu. Ja näin vaan lähdettiin liikenteeseen. Tosta vaan. Käydään Järvenpään työmaalla kattoa, mitä jätkät on saanut aikaiseksi. Eli infrarakentamista. Ja minä hoidan mittauksen kautta konsultoinnin siellä. Mennään rakentaa teidän kakkapökeleille oikea reitti oikeaan paikkaan, ettei se jää siihen vessanpönttöön. Työmaalle saavuttiin. Katsotaan vähän mitä siellä on rakennettu. Kaivinkone. Kakkakaivo. Sadevesikaivo. Kaivinkone. Kaapeliputket, siellä on internetti. Vesiputki, siellä on juomavesi. Siinä oli monttu. Täällä töissä pitää pitää tämmösiä todella kuupan näköisiä kypäriä. Nää ahdistaa ja ärsyttää, mut pakko pitää. Nää pelastaa henkiä. Jos osuu joku päähän, niin ei sit satu. Tämä on mittalaite. Tällä mä teen mun työn kerran. Sen jälkeen kun mittalaitteella on kerrottu, että missä sen sijainti on, voidaan alkaa mittaa näitä kaivoja. Tosta lähtee laaseri. Se osuu tuohon. Ja tänne tulee tieto. Täällä kaivossa menee sun juomavesi. Tänne kaivoon tulee sun kakka. Toi laite etsii nyt. Löyty. Nyt mä mittaan ton kaivon. Kaivo mitattu. Seuraavaksi annan kallistuksen seuraavalle kaivolle. Kallistuksen luen tuolta näytöltä. Näin, homma valmis. Sen jälkeen mittaamme vielä suunnan tuolle putkelle. Edessä on kallio, joudumme räjäyttämään sen. Laitan merkit, kuinka paljon siitä pitää räjäyttää.
kohta räjähtää. 1, 2, 3. Nyt siihen laitetaan matto päälle, ettei se kivi räjähdä ympäri pitäjää. Pikkasen kolosahti. Tämä oli räjäytyksen ajan 6 ja nyt taas homma jatkuu. Seuraavaksi me mittaan nämä kaapelit, että seuraavan kerran kun tässä kaivetaan, niin tiedetään missä ne kaapelit on. Ne on nyt kartalla. Silti ne menee katki aina. Sieltä tulee meidän vastaava mestari, silloin jotain tärkeää asiaa. Noissa kaivinkoneissa on semmoset koneohjauslaitteet, että ne näyttää mihin korkoa pitää kaivaa. Täällä ei ole enää niitä vanhan ajan keppejä, vaan se tulee suoraan tuolta tietokoneelle. Ja näyttää teille korkoa. Sieltä kuski näkee, mihin pitää kaivaa. Taivalta tulee tieto noihin antenneihin ja sit se homma vaan toimii jotenkin ihmeellisesti. Niko, tuu auttaa, tuksta vai? En mä ehdi. Mulla on täs hirveä homma. Saatana! Mitä tarkistaa nää videot? Niin piti kuulua. Jaa. Joku tilas jo poliisit tänne. Kuvaa. Nyt tulee hyvää materiaalia. Hei, katsotaan tultiin hakemaan. Olikohan täällä kuvaaminen kielletty, kun tänne tuli poliisit työmaalle? Ah. Ei tuu kattoo tää paikka ja laskaa kuvaa. Pitää jatkaa töitä. Päivästä tuli just mielenkiintoinen, tänne tuli poliisi oikeesti ratsaamaan. Täällä on joku piiritystilanne menossa. Älä nyt tuu tänne puolelle, mutta on varovainen. Nyt on rakennettu niin paljon, että tuli hirveä nälkä ja pakko mennä syömään. Täällä on hirveä poliisioperaatio nyt käynnissä, niin nyt on hyvä hetki mennä syömään. Tilanne call down, tilannehallinnassa. Vanhempi henkilö kaatunut ilmeisesti. Ja nyt ne käy hakea sen ambulanssilla sairaalahoitoon. Ilmeisesti ei mitään vakavaa kuitenkaan. Nyt on syöty. Vielä viimeiset mitat ja sit mennään tonne Hollolaan. Toi pommihenkka tulee tekemään meillä intron. Todennäköisesti myös tähän videoon. Niin tänään sinne Hollolaan tekee sitä introa. Ja vielä viimeiset mitat ja sit Hollolaan. Saavuttiin tallille. Siellä onkin meidän kuvaaja jo paikalla. Tässä on kyllä ollut. Mä oon muuten aavistuksen väsyttä. Päivä. Päivä. Hei. Onko sä vähän väsynyt? Sinäkin. En varmaan mitä tehdä. Arvatkaa, mä oon nukkunut viime on. Arvaa mitä. Ei kiinnosta. No kauan. No 2,5 tuntia. No jes. Siinä on sun 3 päivää. Niin. Mitä sä olit mieltä viime videosta? En mä tiedä katsoa sitä. Eikö sä oot kattonut? Mä nukuin. Sä et nukkunut, mä nukkunut. Ootko tehnyt töitä ollenkaan? Oon. Tai siis niinku mitä töitä? Niinku oikeet töitä. No mä vähän.
No niin, eli nyt meillä on tota noin vatasan jäljiltä niin tää penkki. On. Tää on varmaan jota aika paljon. Aavistuksen liian iso mulle ja pikkasen kaukana, niin pitää tota noin, niin tehdä niin, että vaihdetaan sinne toi mun vanha penkki, tai mun penkki tilalle ja tota, siirretään se oikeaan paikkaan. Eihän mä ylletty sieltä vatasen asetuksilta puolikiville. Niin kokeillaan jossain tota noin. Mikä tää? Ei varmaan mikään tärkeä. Kokeillaan tossa pihalla vähän suddailla, niin saadaan vähän mainosvideo. Tää vastaa sieltä, kun me vedän tuolta alhaalta pulttipyssyllä ne pultit kiinni, että penkin kiskot pysyy autossa ja sitten etumaiset pultit laittaa tonne. Rakemmat on paikalla etumaiset kiinni. Sieltä täytyy pitää edestä ja takaa. Mä en se lenki. Kokeile se. Eikin ois kannattanut kokeilla. Täysin yliarvoista. Eihän meillä nyt niinku mitenkään valmista tää kuvaukseen. Älä! Jätkä oli sanonut kanssa, että pitäisi laittaa IP:lle. Mä kävin äsken sanoen, että nää pitäisi vetää IP:lle kiinni. Toivottavasti Leena sanoi, että Sami sanoi äsken ihan sama. Helpompaa. Mulla on sun vähän ongelma. Tämä on jostain syystä, niin tunnistaa Samin kasvot, ettei Nikon kasvoja ollenkaan. Nikon kasvoton mies. Kokeiles, tunnistaako tosta? Perse. Niin. Siilemä. Ei saa syöttää eläimiä. Et sä korkean saareen kanssa mennään antaa apinalle banaaniin. Ei se on kyllä totta. Tää tämmöset beach flagit näyttää video sitten hienolta. Hetkinen, kenes jätkiä ja millä asia? Moi. Rock'n'roll, matko nähdä. Mä laitan näitä onkimapoja täällä. Eiks mä ollu ongelma taas? Todellakin, kala leipuu. Joo. Toitko sä moina? Katoin matoja ja on vähän myös tällaisia. On sovitus käynyt jalkuun tässä näin. Pystytäänkö me käyttää tätä lätäkköä hyödykset, jos me saadaan heijastus tosta veden pinnasta, että koska tossa on piti olla pohjaton kaivo, mutta en tiedä, ilmeisesti pohja sinne on muodostunut jollain tavalla. Ja tuota noin niin. Katsotaan, tuleeko tästä ongelma tästä hirveästä järvestä. Voisi tulla joku asfaltoimaan tuonne vähän niinku uutta luiskaa. Rappula tuu tekee pohja. Niinku itse asiassa vähän niinku, tää intro ei varmaan oikein ole heijastuksia. Tää on kumminkin niin nopeeta meininkiä, tarvii selviä kuvia niin, ja selviä kuskeja myös. Ai niin sekin vielä? Joo. Ja sitten se, että mistäköhän mä sellanen? Ei. Niin, tää on tos uusia tyyppejä tallit täys, mutta veikkaan, että on ehkä skipattaa lammikot sellaisesta niinku, ellei sitten ota sitten
talteen stokkiin jotain. Niin. Mikä on myös hyvä idea. Onko sun nyt visio hallussa? Mä annan sulle aikaa ja... joo, aikaa on. Siis vaan vuosi tolkulla pelkästään teidän video päässyt miettimään. Joo. Tosiaankin... puolitoista vuotta, niin siinä rupeaa pikkuhiljaa hahmottua toi. Taitaa olla puolitoista tuntia enemmänkin. Et tosiaankin Niko mulle soitti eilen, että tukko tekee ja se on valmis ylihuomenna. Korjaan huomenna valmista. Niin ja tänään noin tunti sitten lisäohjeita. Joo. Mulla tuli visio. Siis tehdään niin kuin pitää tehdä. Joo, keksitään joku visio. Tosta varmaan käydään katsoa tuolla. Tässähän on villi visio, että tossa on kuitenkin tollain seinä, niin se ei haittaa, vaikka sinne osuu vähän kiviin, niin kato tästä näin. Sitten jos tässä on, kato, tämän puskan takana tälleen näin niin kuvassa, tässä on nokkosia kaikkiin, niin tästä voi niin tälleen... Joo, elikkä tän upeen ruusupuskan takaa kuvataan siis tää teidän... Joo, ota sä hyvä editoimaan. Joo, tähän teet tällasii kukkasia tähän ruusupuskaan. Joo, nokkonen, kukkanen, same. Sama asia. Mä oon sitten luvannut äsken, että ei tuu vettä, että toivottavasti ei sit tuukaan. Ei tuu vettä tänään enää. Muutenhan meillä on kaikki niinku lokaatio kunnossa. Mä aloittaa suoraan tuosta toista. Auto kumminkin on hallissa, niin halli inserttillä hallikuvilla. Ja pystyy jotain Findrift-tavaraa nimenomaan lippalaikista huppareihin ja kaikkea tuonne halliin laittaa, niin lähdetään siitä rakentamaan ensimmäisen kuvia sitten siitä. Yes. Tää on niinku my day in office. Tää on ihan makee office. Oh. Tää on tämmönen erityyppinen toimisto tänään. Joo. Mitäs sitten tähän käynnistään? Niin, tää on kyllä, jos vertaa tavalliseen vaikka meidän sun henkilöautoa, tää on sellainen karsittu malli kaikesta ylimääräisestä tavarasta. Joo. Tää on paljon mielekkäämpi kyllä. Onks tässä myös toi vakionopeuden säädin ja ilmastointi? On. Siis kaikki löytyy. Ja turvatyyny löytyy. Ja ABS-jarrut löytyy. Mites ei, kun me otettiin muuten ne kaikki pois. Niin, mites toi CD-soitin ja joku pieni Pioneerin bassokaiutin. Meillä on kasettimunkka. Niin näkyy olevan tossa, joo. Mistähän pistää sitä musiikkia soimaan tässä? Vaikka Ricky Sorsan biisi. Ricky Sorsa, ootas. Se on muuten B-puolella, niin mä käännän sen kanssa. Onks sulla kynän mukana? Joo, voidaan kilota vähän eteenpäin, että väärä kohta biisistä. Joo, toivottavasti kukaan ei nauhoittanut siihen päälle mitään. Jatka mua tekemistä, niin mä katson nostaa tänään silleen kuin yllätyksellisesti. Jatko vaan. Okei. Joo. Ihan huolta. Vittu tuli siis. Jumalauta. Pommihenkka laittaa savut tonne autajalle ja tulee ihan magen näköistä video. Kohta palaa koko auto. Voidaan kerran uudestaan vielä. Mä näkyy oikeesti läpi konepelissäkin tuossa avulla. Niin tuli. Se toimii aika kivasti. Uudestaan samaa. Ihan sama uudestaan. Aika makeat noin värisavut. Ei kyllä. Pommijätkilt löytyy tällaisia, jos haluatte tilata omille videoille. Niin on makea. Otettiin savut. Monet pelin taakki sinne.
paranoia, so I keep it by my belt. Lose the sleep, I know the sleep won't be no help. Now it's no contest, S on my chest. Whole squad gon' flex, yeah you know that set. They mention competition, I'm here like, what's that? Saatiin aika hyvät värisavut tässäkin, nyt otetaan loppukuvat vielä tästä pikku ajojutut ja sit se alkaa olla intro siinä. Mut makee, äsken tuli tosi makee. Mä matsku lopussa kuten kuvatte, kun mä harjaan vittu julkista katoa. Tai mitä oot tekemässä? Siivoon katuu. Tää on sellaista synninpuhistusta. Okay. Ei kuulu kirkkoon. Markus, tää on tien puhdistamista. Yhdyskuntapalvelu.
päin, missä vaan niinku ilmeisesti kuvaa täältä ja niin täältä matkaa, päin tonne niin, päin. Niin, matkaa eteenpäin. Joo, no sit se on varmaan tota... Kuvaukset saatu. Maali. Oli magee. Makeit savujuttui. Vai mitä, Sami? Oli. Ruvetaan laittaa tässä vähän kamoja kasaan ja aletaan ajelle takas kotiin päin. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round.